Okei, nyt ollaan sitten tultu tänne testiradalle, eli parkkipaikalle katsomaan, että mitenkä tämän HPX-sponsorin kanssa nyt sitten käy. Siinä on auto ja tosissaan siellä on nyt sitten harjaton moottori ja siihen kuuluva eski, tai nopari paremmin sanottuna, niin nyt olisi sitten tarkoitus katsoa, että toimiiko tämä vehje viho viimein. Pikkasen jännittää, että jos olisin amerikkalainen, niin saattaisin sanoa, että on ihan super excited ja niin poispäin. Katsotaan lähteekö tuo liikenteeseen tuo vehje. Pöllyääkö lumi? Oi, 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 oi. Kyllä muuten kuluu. Oi iso. Me meni katolle. Rattaat huutaa hosia.